Siellä taitaa olla kahvia, että jos joku tunnistaa itsessään semmoista lounaan jälkeistä pientä väsymystilaa ja pelkää, että alkaa kuorsata kesken seuraavan puheenvuoron, niin saa käydä hakemassa kahvia nyt ja tuoda sen mukanaan tänne. Mä voin luvata, että niin ei tarvitse nukkua tässä esityksessä. Sä veit nyt multa sanat suusta. Mutta siis joo, eli jälleen yksi puheenvuoro, jota henkilökohtaisesti itse ainakin olen kovin innolla odottanut. Ja mä en ole itse asiassa päässyt paikalle varmaan yhtään mihinkään vielä varsinaisesti sua silleen kuuntelemaan, että tää on tosi kiva. Mutta siis tässä vieressäni teistä katsoen oikealla puolella seisoo siis Mikko Alasaarela, joka on Inbotin toimitusjohtaja. Ja sinä olet, Mikko, kansainvälinen sarjayrittäjä ja tämän Inbot Inkin perustaja ja myös toimitusjohtaja. Ja Inbothan rakentaa tekoälyyn ja arvon internettiin perustuvaa alustaa, joka auttaa yrityksiä kasvamaan globaalisti älyraha-insentiiveillä. Inbotin yhteisössä on 66 000 jäsentä 183 maassa. Olen yksi heistä muuten. Ja se voitti, tätä mä en itse asiassa tiennyt, Global Blockchain Competition -kilpailun tekoälykategoriassa viime vuonna, eli vuonna 2018. Ole hyvä, Mikko. Kiitos, kiitos Anita. Joo, olen puhunut monissa kansainvälisissä konferensseissa lohkoketjutekoälystä ja tässäkin tulee tätä tekoälyn ja lohkoketjun tätä risteyskohtaa käsiteltyä. Tässä speakissa mä keskityn kuitenkin siihen, että miten voidaan hyödyntää lohkoketjua ja tekoälyä siihen, että voidaan rakentaa julkisia palveluita, jotka on kaikille tarjolla universaalisti ilman, että valtioiden tarvii kerätä veroja näiden palveluiden toteuttamiseen ja ilman, että niihin tarvitaan yhtään ihmisiä. Jos nyt lähdetään liikkeelle kuitenkin siitä, että niin, miten tämä mahdollistuu, on, kun puhutaan lohkoketjusta, kun puhutaan älyrahoista, niin pitää muistaa, että on olemassa eri tasoista hajauttamista. Lohkoketjut ja julkiset lohkoketjut, niin kuin innovaationa oli ensisijaisesti innovaatio siitä, miten rakennetaan hajautettua teknologiaa. Se innovaatio keskittyy ajatukseen, että miten voidaan palkita ihmisiä tai niin näitä palveluntarjoajia siitä, että ne tarjoaa resurssia tällaiselle globaalille verkolle ilman, että siinä on joku omistaja, ilman, että siinä on kukaan, joka maksaa näille niin kuin tietotekniikkaa tarjoaville tahoille siitä verkon ylläpidosta. Näihin verkon ylläpitoon ja konsensusmalleihin on löytynyt hyvin monenlaisia asioita. Mä en mene niihin tässä sen tiukemmin, mutta on hyvä ymmärtää, että kun puhutaan tämmöisestä hajautetusta teknologiasta, niin on kahden tasoista hajauttamista. On tämmöistä desentralisoitua, eli tässä tapauksessa se on hajautunut silloin, että sulla on tämmöisiä nodeja, mitä tässä aikaisemmissa puheissakin puhuttiin, ja sitten niihin liittyy eri puolilta transaktioita tai niitä osallistujia tähän verkkoon. Ja sitten on myös olemassa tämmöisiä niin kuin distributed-malliseen hajautettuja verkkoja, jotka on kokonaan hajautunut sillä tavalla, että kaikki laitteet on niin kuin tällaisessa verkossa niin kuin omia nodejaan. Esimerkiksi IoT-laitteiden osalta monesti käytetään tällaista mallia. Tässä on näköjään slaidit mennyt rikki matkalla, mutta eiköhän me pärjätä. Älyraha mahdollistaa tämän hajautuksen. Miten se mahdollistaa sen? Siten, että se tarjoaa tällaisen algoritmeillä tekoälyllä tuotetun palkkiomekanismin kaikille resursseja tälle verkolle tarjoaville tahoille. Eli vain ja ainoastaan pystytään rakentamaan aidosti hajautettuja verkkoja silloin, kun niissä on mukana oma älyraha. Bitcoinin tapauksessa tämä proof of work-mekanismi toimii sillä tavalla, että niin louhijat saa korvausta siitä, että ne tarjoaa tälle verkolle resursseja, ja siihen löytyy
täysin ennustettava ja avoimesti kommunikoitu malli siitä, miten ne palkkiot tipahtaa niille resursseja tarjoaville tahoille. Ja tämä on tosi oleellista, kun Suomessakin monesti kuulee ihmisten puhuvan, että joo, ne kryptovaluutat on vaan huijausta ja lohkoketju on kova juttu. Mutta siis eihän lohkoketjua voi olla olemassa julkisena hajautettuna verkkona ilman sitä älyrahaa siellä takana. Ja tämä väärinkäsitys on todella, todella sitkeässä ihmisten päässä. Mä oon joutunut tätä kommunikoimaan lukemattomia kertoja sekä online-keskusteluissa että henkilökohtaisissa keskusteluissa. Siis yksinkertaisesti hajautettua teknologiaa voidaan tehdä vain algoritmeilla. Ja vain ja ainoastaan silloin ne pystyy olemaan aidosti hajautettuja. Ja silloin kun meillä on tällaisia hajautettuja verkkoja, jotka toimii riippumatta niistä tahoista, riippumatta omistajista, riippumatta kenestäkään yksittäisestä toimijasta siinä systeemissä, niin me voidaan puhua tällaisesta arvon internetistä. Arvon internet ei ole pelkästään nämä lohkoketjut, vaan myöskin ne kaikki palvelut sen lohkoketjujen päällä ja kaikki siihen liittyvät muut digitaaliset palvelut, jotka mahdollistaa arvon siirtämistä ihmiseltä toiselle, koneelta ihmiselle, ihmiseltä koneelle. Ja kun tämä arvon internet tässä koko ajan kehittyy, syntyy uusia rajapintoja, uusia älysopimuksia, uusia tapoja siirtää arvoa, niin kuin arvopaperitokeneita tai sitten näitä stablecoineja, mistä on ollut puhetta, tai kryptovaluuttoja tai tokeneita. Joka ikinen näistä uusista innovaatioista laajentaa tämän arvon internetin niin kuin määrittämää aluetta tästä koko niin kuin taloudellisesta ekosysteemistä. Ja tämä on sellainen juttu, mikä Taneli toi tuossa aamun keynoteissa esille. Eli kun sulla on tällainen niin kuin finanssiverkosto, niin kuin, jota kutsutaan hajautetuksi finanssiksi, eli decentralized finance, niin kun sulla on tällainen arvon internet, niin se lopulta näyttää samalta kuin koko finanssimarkkina koko maailmassa. Eli kaikki instrumentit, mitä on olemassa finanssimarkkinassa, tulee olemaan jollakin tavalla edustettuna tässä arvon internetissä. Jolloin voidaan ajatella näin, että pitkällä tähtäimellä koko maailman talous siirtyy arvon internetiin, koska kaikki pankit ja kaikki nykyiset fiat-valuutatkin tulee toimimaan tuolla arvon internetissä. Tässä tulee olemaan monenlaisia mullistuksia, mihin tämä johtaa. Ja yksi sellainen tärkeä asia, mitä mä aina tuon esille, on se, että arvon internet itse asiassa on välttämätön, että me voidaan rakentaa niin sanottu superäly, eli tekoäly, joka on ihmistä parempi. Tekoäly ei voi voittaa ihmistä niin päätöksentekijänä tai toimijana millään muulla tavalla kuin siten, että se tekoäly saa kyvyn tehdä taloudellisia päätöksiä itsenäisesti. Ja tämä vaatii sitä, että sen tekoälyn pitää pystyä kontrolloimaan arvoa, jotain niin kuin mitä se kerää, tässä tapauksessa vaikka rahoja tai arvopapereita. Sen täytyy pystyä niitä vaihtamaan sekä koneiden että ihmisten kanssa, ja sen täytyy myös pystyä niin kuin sekä ansaitsemaan että käyttämään näitä rahoja tässä ympäristössä ilman, että ihminen osallistuu siihen. Ja tällä hetkellä pankit esimerkiksi vaatii sen, että tilin avaava taho on ihminen, ja se tekee siellä tällaisen KYC, eli asiakkaan tunnistautumisen, joka on niin kuin ihminen, joka tarjoaa omaa passia tunnistautumakseen joksikin tietyksi henkilöksi. Arvon internetissä tekoälyn ei tarvitse tehdä tällaista asiaa. Sä voit luoda algoritmin, joka luo tilejä, käyttää niitä tilejä kaupankäyntiin ja toimii itsenäisesti tuossa verkossa. Mä juttelin marraskuussa Maltalla itse asiassa Blockchain Summitissa yhden ukrainalaisen yrittäjän kanssa, joka kertoi, että he olivat rakentaneet tällaisen autonomisen agentin, joka toimii arvon internetissä, tässä tapauksessa kryptovaluuttapörsseissä, joka oli 18 kuukautta putkeen tehnyt heille itsenäisesti rahaa. He olivat tehneet miljoonia ja miljoonia rahaa sillä botilla, mikä oli lyöty sinne ulos, vain odottamalla, että se tiputtaa lisää bitcoinia heidän bitcoin-tilille. Ja tällaisia agentteja tulee olemaan jatkossa paljon enemmän liikenteessä, koska monet yrittäjät varmasti haluaa rakentaa malleja, jos niitä heidän ei tarvitsisi tehdä mitään töitä, vaan sulla olisi joku robotti, joka keräilee massit tuolta markkinasta, ja sitten voidaan miettiä, miten sitä käytetään.
Älysopimukset on tässä oleellinen osa sen takia, että ne mahdollistaa tekoälylle osallistumisen sopimiseen. Eli nyt sulla sopijaosapuolena voi olla ihmisten välillä sijaan myöskin tekoäly. Ja totta kai se johtaa myös siihen, että tekoäly voi sopia toisten tekoälyjen kanssa. Ja kun me mennään tällaisen tilanteeseen, niin tulee mahdolliseksi tällaiset autonomiset agentit ja esimerkiksi DeepMind-nimisen yhtiön taustalla olleet henkilöt perusti tuossa, joka on toki Euroopan johtava tekoälyyritys tällä hetkellä, tosin Googlen omistuksessa. Ne perusti sellaisen yrityksen nimeltä Fetch.ai, jonka ideana on rakentaa tällaisia bottiarmeijoita, jotka lähtee tuonne arvon internetin liikkeelle. Ne lähtee hakemaan ja keräämään sieltä tällaisia liiketoimintamahdollisuuksia ja arbitraasimahdollisuuksia markkinoilta, johon ne voi osallistua, ja ne myös kommunikoi toistensa kanssa keskenään. Eli jos joku oppii jonkun uuden markkinakikan näistä boteista, niin se kommunikoi niille kaikille muille boteille. Se on vähän niin kuin päästäisiin tämmöisen drone-armeijan liikkeelle, joka lähtee hakemaan kaikki bisnekset pois ja kerää ne sieltä sitten johonkin yhteen paikkaan. Ja kun tällaisia nyt on tulossa jo markkinoilla, niitä on jo rakenteilla, ja niitä on jo liikenteessä tuolla markkinassa, niin me ollaan tulossa semmoiseen aikakauteen, jossa ennustettavuus vähenee merkittävästi ihmisille siitä, että mitä tulee tapahtumaan ja kuinka nopeasti. Mä ennustin 2017 alkupuolella, että 2020 loppuun mennessä tulee ensimmäinen unicorn-yritys, joka menee 0 miljardiin, joka tapahtuu alle viikossa. Siihen aikaan jengi naureski, että ne kuulostaa aika lyhyeltä aikajänteeltä. Ja kuitenkin kun sitä sitten tässä on katsottu, niin Binance syntyi 2017 lopussa 6. kuukaudessa lähtöpisteestä unicorn-tasoa. Ja siinä vaiheessa ennen, että oho, että nyt se tipahti jo 2 vuodesta 6 kuukauteen. Kyllä tässä alkaa näyttää siltä, että nopeasti kutistuu tämä aikajänne. Sen jälkeen syntyi 2018 keväällä tällainen kiinalainen Fcoin-niminen kryptovaluuttapörssi, joka keksi uuden tämmöisen algoritmisen mekanismin kasvaa nimeltä Transfee Mining, joka käytännössä louhi näille osallistujille kolikkoa sitä vastaan, että ne teki transaktioita pörssissä. Tämä oli tämmöinen häkki, mutta tämä häkki johti siihen, että niin se pörssi kasvoi 0-17 miljardiin 3 viikossa perustamishetkestä. Jos katsotaan tätä aikajänteitä, niin nämä alkaa olemaan ihan käsittämättömiä. Totta kai tämä kasvu oli täysin kestämätön ja täysin häkätty, jolloin se tietysti romahti takaisin paljon matalammalle tasolle sen jälkeen. Mutta siinä oli ensimmäinen esimerkki siitä, että miten tämmöiset algoritmiset kasvumallit voi toimia, kun ne päästetään irti tuonne arvon internettiin. Se, mihin tämä on menossa, niin näette tuolla viimeisenä tuommoisen S-käyrän. Tämä S-käyrä tulee tämmöisestä tekoälyn sigmoid-käyrästä, jolla tekoäly optimoi niin kuin omia neuroverkkojansa. Ja tämä sigmoid-käyrä tulee olemaan se, miltä tulee kaikkien markkinoiden mullistukset näyttämään tulevaisuudessa, koska kun tekoäly lähtee oppimaan jotain, niin se oppii tällaisen S-käyrän kautta. Eli kun tekoäly päästetään irti tuommoiseen markkinaan, niin sulla on jollakin taholla markkinasta niin kuin markkinajohtajuus tuossa alkupisteessä, ja tekoäly digittää tuon S-käyrän läpi, se voi tapahtua niin kuin tunneissa, päivissä tai viikoissa, ja kun se on digitetty läpi, niin se tekoäly on ottanut sen koko markkinan haltuun. Ja jos tällainen asia tapahtuu nyt, sanotaan tapahtuu se 2020 tai myöhemmin, niin tässähän tulee käymään niin, että eihän me ihmiset enää pystytä ollenkaan ymmärtämään, mitä täällä tapahtuu. Siis jos viikossa joku markkina mullistuu, niin ei meillä ole minkäännäköistä kykyä reagoida sellaisiin muutoksiin. Ja tämä johtaa niin kuin kokonaan uudenlaisen tilanteeseen, jossa meidän täytyy ruveta miettimään, että mikä se ihmisen rooli näissä markkinoissa ylipäätään on. Ja mä haluan korostaa sitä, että nyt kun me mennään tämmöisen aikakauteen, jossa muutokset on liian nopeita ihmiselle, että niin kuin lainsäädäntö on aivan liian hidas prosessi, että se pystyisi vastaamaan tällaisiin muutoksiin tällaisessa vauhdissa. Niin kuin, siis demokratian kautta ja äänestämällä me ei pystytä mitenkään reagoimaan tähän muutoksen tahtiin. Siis suomalaisetkin lainsäätäjät ovat olleet koko ajan takamatkalla esimerkiksi tämän älyraha-ekosysteemin kehityksestä ja pääasiallisesti ovat reagoineet pelon kautta, rakentaneet sellaisia lakeja, jotka on estänyt tätä toimintaa mieluummin kuin mahdollistanut uudenlaisia malleja. Ja tässä ympäristössä mä oon nähnyt itse omasta perspektiivistä niin, että
ainoa tapa, millä me pystytään vastaamaan tähän valtavan nopeeseen muutokseen, on ruveta rakentamaan teknologista responssia tähän muutosvauhtiin. Eli meidän täytyy vastata samoilla lääkkeillä kuin millä se muutos tapahtuu. Ja tässä auttaa se, että meillä on tullut mahdollisuus rakentaa kokonaan uudenlaisia organisaatiomalleja. Esimerkiksi DAO:t, jotka on tämmöisiä hajautettuja autonomisia organisaatioita. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että on olemassa organisaatio, jossa ei ole yhtään ihmistä omistajana, ei ole yhtään ihmistä työntekijänä, ei ole yhtään ihmistä hallituksessa. Se on vain algoritmi, joka pyörittää mallia, joka tuottaa arvoa sille yhteisölle, mikä siinä mukana. Esimerkiksi Tanskassa perustettiin tällainen DAO nimeltä MakerDAO, joka tehtävänä on algoritmisesti seurata US-dollarin arvoa kryptovaluuttana ilman, että siellä on yhtään US-dollaria takana. Ja tämä algoritminen malli, mitä ne on rakentanut, niin perustuu tähän DAO-mekanismiin, mikä siellä on, ja siinä on käytetty tällaista maker-tokenia siihen, että pystytään insentivoimaan niin kuin ihmiset niin kuin steikkaamaan sinne kryptovaluutta ja muuta siihen systeemiin sillä tavalla, että se pystyy pitämään tämän tokenin arvon stabiilina. Ja se on toiminut yllättävän hyvin. Siis tämän koko ekosysteemin koko on kasvanut. Välillä on tuntunut siltä, että kestääköhän se tätä muutosta tahtia, koska niin kuin kryptovaluuttapörssit on niin kuin tehnyt todella isoja heilahduksia, jotka saattavat olla joka 10%. Ja siitä huolimatta niin ne on pystynyt seuraamaan tähän päivään asti US-dollarin arvoa hyvin tarkkaan tällä algoritmisella lähestymistavalla. Mutta yhtä lailla me pystytään tätä DAO-mallia käyttämään, rakentamaan julkisia palveluja ja rekistereitä. Hyvänä esimerkkinä vaikka, jos rakennetaan tällainen patenttirekisteri globaalisti, niin silloin se voisi toimia niin, että sulla on yksi rekisteri, jossa on kaikki maat ja kaikki toimijat mukana. Ja nyt ei tarvita enää paikallisia patenttitoimistoja mitään muuta, se rekisteri toimii silloin, että kuka ikinä ensimmäisenä laittaa patenttihakemuksen sisään, saa siihen oikeudet. Ja silloin se tulee first to file-mallille, joka on tämä eurooppalainen malli, versus amerikkalainen malli, joka on se, että sä voit jälkikäteen pyytää jotain, mitä sä oot keksinyt, sä pystyt todistamaan, että sä oot keksinyt aikaisemmin. Mutta jos sulla on tällainen malli, niin sä voit periaatteessa hoitaa tuon DAO:n kautta kaikki patenttiriidat, rekisteröinnit ja haut. Ja silloin sulla on niin kuin olemassa mekanismi, jossa ei ole mitään tarvetta kerätä mitään palkkioita keneltäkään, ei mitään vuosimaksuja, ei tarvitse tehdä mitään tällaista. Sulla on vain systeemi, joka reilusti tarjoaa kaikille tasaisin pelikentä siihen, että kuka omistaa jotain tiettyä IPR. Mutta se, mitä tämä tulee oikeasti mahdollistamaan, ja tämä on niin kuin se isompi mullistus, on se, että kun nämä kansallisvaltiot ei pysty vastaamaan tähän todella, todella nopeaan muutokseen, mitä tällä hetkellä tapahtuu. Jos tulee tämmöisiä unikorneja viikossa, niin aika vaikea siinä valtioiden niin kuin reagoida, että mitä tässä voidaan tehdä. Ja hyvin nopeasti käy myös niin, että nämä yritykset gravitoituu sellaisiin paikkoihin, jotka tarjoaa kaikista löysintä regulatorista ympäristöä, koska niin kuin silloin ne pystyy toimimaan vapaammin tässä muuttuvassa ympäristössä. Ja mä näen sen niin, että tällä hetkellä meidän täytyy olla samaan aikaan rakentamassa, kun tämä muutos tapahtuu, tämmöisiä globaaleja, hajautettuja organisaatioita, jotka alkaa tarjoamaan samoja palveluita, mitä julkinen sektori tänä päivänä tarjoaa. Eli jos me halutaan niin kuin selvitä tästä muutoksesta ilman, että kansallisvaltiot tuhoutuu täysin ilman, että niitä korvaa mikään mekanismi, niin me tullaan olemaan aikamoisessa dystopiassa seuraavien 10 vuosien aikana, kun tämä siirtymäkausi tapahtuu. Kun kansallisvaltiot menettää kykynsä verottaa kansalaisia, joka tässä on jo hyvä tahtia tapahtumassa, se menettää myös kyvyn verottaa yrityksiä. Mitään muutoksia, mitä sillä tehdään, niin ei ole enää mitään merkitystä, koska sun kyky niin kuin rahoittaa sitä mallia, hyvinvointiyhteiskunnan mallia kokonaan rapistuu alta pois. Ja tämä on kovaa tahtia tapahtumassa tällä hetkellä. Ja tässä muutoksessa mä näen sen niin, että tämä yrittäjyyden kautta rakennetut, hajautetut organisaatiot, ne on pysäyttämättömiä palveluita, joilla pystytään tarjoamaan ihmisille esimerkiksi perustuloa, terveydenhuoltoa, koulutusta ja kaikkia näitä muita julkisen sektorin tällä hetkellä tarjoamia palveluita ilman, että siellä on ketään ihmisiä mukana keräämässä siitä niin mitään hyötyjä itselleen, vaan nämä DAO:t niin kuin palvelee kaikkia tasa-arvoisesti, universaalisesti kaikkella maailmassa. Tässä on nyt esimerkki, mitä olen tässä jakanut. Olen tämän näyttänyt myös eduskunnalle.
tammikuussa, että miten voidaan rakentaa esimerkiksi julkinen terveydenhuolto tämmöisen DAOn kautta sillä tavalla, että se ei tarvitse kerätä yhtään veroja, eikä sen tarvitse myöskään niin kuin periä keneltäkään yhtään rahaa siitä palvelusta, mitä sieltä saa. Eli ajatellaan näin, että sulla on niin kuin tekoälylääkäri, joka tarjoaa palvelua ilmaiseksi kaikille koko maailmassa. Se, miten tämä toimisi, tämä malli, niin tähän toimii tietysti arvon internetissä, joka on välttämätön osa tätä kokonaisuutta. Ja se, miten se toimii, on se, että tällä terveyssysteemillä on oma rahasto, joka rahoittaa tavallaan tässä tapauksessa ne pakolliset niin kuin fiat-rahalla rahoitettavat asiat, kuten esimerkiksi serverit, tuotekehityksen tähän tekoälyyn ja mahdollisesti sitten muita maksettuja palveluita, mitä tulee. Ja tämä rahasto toimii sillä tavalla, että se niin kuin luo tällaisia tokeneita, joita tarjotaan ihmisille sitä vastaan, että he tarjoaa sille systeemille omaa terveysdataa. Ja nyt se terveysdata, kun saadaan tänne systeemiin, tallennetaan lohkoketjuun, niin sitä voidaan käyttää opetusmateriaalina tekoälylle, joka sitten oppii diagnosoimaan sairauksia paremmin tämän datan avulla. Tänä päivänä parhaat tekoälydiagnoosit on jo huomattavasti parempia kuin ihminen lähes kaikissa sairauksissa, mitä maailmasta löytyy, jolloin niin kuin tällaisen diagnoosijärjestelmän tekeminen, joka pystyy diagnosoimaan sairaudet, niin ei ole enää kovinkaan haastava ongelma verrattuna siihen, mitä se oli ehkä joku 10 vuotta sitten. Ja nyt jos sulla on tällainen kyky tehdä diagnoosia ja sä pääset esimerkiksi 90% todennäköisyyden tietyissä niin kuin sairauksissa, niin sä pystyt ruveta tekemään myöskin hoitosuosituksia. Ja siinä kohti, kun se hoitosuosituksia aletaan tekemään, niin me katsotaankin jo lääkärin tehtävistä tässä tapauksessa noin 90% koko maailmassa. Edelleenkään se ei tee kirurgisia toimenpiteitä eikä se tee mitään tällaisia, mutta se mikä tässä on mielenkiintoista on se, että nyt tämä tekoälylääkärin palveluksia pystytään myymään esimerkiksi länsimaissa nykyisille vakuutusyhtiöille. Ja nyt jos sulla on tämmöinen niin nykyiset vakuutusyhtiöt olemassa, niin ne ostaa mielellään palvelua systeemiltä, joka tarjoaa sitä halvemmalla. Ja nyt sitä kautta ne vakuutusyhtiöt olevat rahat voidaan pistää tänne rahastoon ja kerätä sieltä tämmöinen samantyyppinen kuin Norjan ihmisten tämä nykyinen eläkerahasto, jossa on 1,1 triljoonaa rahaa. Se pystyy tavallaan keräämään ne rahat kaikki tuohon rahastoon ja sitä kautta rakentamaan niin kuin varallisuutta tälle globaalille terveydenhuoltopalvelulle. Ja sitä kautta mahdollistaa myös sen pitkän tähtäimen ilmainen terveydenhuolto kaikille malli. Eli tuossa on tuommoinen 10 vuosien yli tapahtuva pitkäaikainen siirtymä nykyisestä vakuutussysteemistä tällaiseen arvon internetin päällä toimivaan täysin itsenäiseen hajautettuun autonomisen organisaatioon, joka korvaa nykyisen terveydenhuoltojärjestelmän. Todella kunnianhimoinen niin kuin ajatuksena, mutta mä oon tätä sparraillut useiden niin kuin digital health-yrittäjien kanssa, mä oon sparraillut tätä lääkärien kanssa, ja kaikki sanoo, että tämä pläni kuulostaa siltä, että sen voisi toteuttaa, vaikka se kestääkin kauan, niin se ei kuulosta siltä, etteikö sitä voisi tehdä. Eli tämä on mahdollinen. Ja tämä on yksi mahdollinen tapa meillä mennä eteenpäin sellaisiin malleihin, jossa me niin kuin kansallisvaltiot on menettäneet kykynsä tällä hetkellä verottaa ja tarjota hyvinvointipalveluja, että meillä kuitenkin on ne. Ja mun mielestä meidän täytyy käyttää enemmän aikaa siihen, että me mietitään jo nyt näitä teknologisia ratkaisuja, jotka pystyy korvaamaan nykyiset järjestelmät sitä mukaan, kun nämä nykyiset järjestelmät muuttuu mahdottomaksi tässä tekoälyn maailmassa. Tämä oli tällainen lyhyt setti, jossa halusin kuvata sen, että minkälaisia palveluja voi tulla tekoälyn ja lohkoketjujen avulla. Mä luulen, että Anita on muutamia kysymyksiä tähän koskien perä. Kiitos. Kiitos, Mikko. Istutko hetkeksi? Mun nimittäin pitää istua, mua rupesi ihan pyöryttää, kun mä sua kuuntelin. Tiedätkö mitä, Mikko? Toi, mitä sä äsken puhuit ja kerrot, ja sähän et ole mitenkään ainut maailmassa, joka sellaisia puhuu, mutta ihan äkkiseltään, niin rehellisesti sanoin, niin se kuulostaa aika pelottavalta. Ja mä mietin nyt, että kun meillä nuo kamerat pyörii ja meillä toivottavasti on sitten paljon kuulijoita, katsojia tuolla linjoilla aikanaan sitten ne minunkin äitini, joka siis on sitten tosi gräni jo. Niin mitä sä ihan ensimmäiseksi äkkiseltään sanoisit semmoiselle, joka niinku oikeasti ei ole vielä kartalla tai mukana tässä jutussa, että kuinka pelottavaa tämä on tai ei ole? Miten tähän pitäisi niinku suhtautua, kun syntyy semmoinen ajatus, että voi kauheeta? Mitä sä sanoisit?
Siis kun mä oon käynyt eduskunnassa puhumassa sekä tekoälystä että lohkoketjusta, ja nyt kun mä oon käynyt molempia, niin mä näen tällaisen niin kuin tosi epärationaalisen lähestymistavan asian siinä mielessä, että tekoälyähän ei eduskunnassa pelkää kukaan. Se on mahdollisuus. Ja samaan aikaan niin kuin kryptovaluutta ja lohkoketjua pelkää kaikki. Se on niin kuin uhka. Eli tässä on niin kuin tullut tämmöinen niin kuin työjako, että tekoälystä on tullut mahdollisuus ja niin kuin lohkoketjussa on tullut uhka. Ja mä olen sitten miettinyt, että mitä tässä on niin kuin järkeä, koska tekoäly on se, joka mullistaa kaiken ja lopettaa valtiot ja lopettaa kaikkien kaikki työpaikat. Ja jos minä katsoa, niin jos mä olisin niin kuin rationaalisesti ajatteleva ihminen, niin mä ajattelisin niin, että lohkoketjut on mahdollisuus ja tekoäly on uhka. Että se niin kuin tavallaan olisi toisinpäin. Mutta joku on päättänyt, että toinen on mahdollisuus, toinen uhka. Eli jokaisessa asiassa, mikä tällä maailmassa tapahtuu, niissä on sekä mahdollisuuksia että uhkia. Ja jos mä niin kuin katson tätä mun esityksen kulmaa, niin mä oon siis nähnyt nämä kaikki uhat, mitä tällä hetkellä nykyisellä järjestelmällä tulee sekä lohkoketjun että tekoälyn puolesta. Ja ne on tosi merkittäviä. Siis niin kuin disruptiota tulee tapahtumaan ja todella isoja sellaisia. Ja nyt se kysymys on siinä, että halutaanko me nähdä nämä disruptiot sillä tavalla, että ei muuteta mitään, kunnes kaikki on pilalla, vai lähdetään nyt jo rakentamaan niin kuin tällä samalla teknologialla vastauksia meidän kysymyksiin ja ongelmiin, joita niin kuin tavallaan tekoäly ja lohkoketjut sekä aiheuttaa ongelmia, että luo mahdollisuuksia. Niin jos me luodaan niitä mahdollisuuksia samaa tahtia, niin eihän tässä niin kuin mikään muutu huonompaa suuntaa. Eli me periaatteessa pystytään siirtymään tämmöiseen uuteen aikakauteen, jossa kaikilla on tämmöinen ihmisarvoinen elämä tarjottu jo syntymästä lähtien, riippumatta asuinpaikasta ja muuta. Ja kun me päästään semmoiseen tilanteeseen, niin maailmanrauhakin on mahdollinen. Niin joo. Joo, jos kukaan kyllä ei kärsi, niin sitten sen jälkeen, niin jos ihmiset haluaa kisalla jossain tietyssä virtuaalivaluutassa tai jossain fiat-valuutassa, että kenellä on eniten mitäkin valuuttaa, niin sitä kisaa voidaan jatkaa ihan samalla tavalla kuin nykyisessä kapitalismissa, mutta meillä on se perustaso kunnossa, jonka päälle me voidaan sitä rakentaa. Just joo, joo. Eli siis ihan oikeasti, kun tämä Miss Universum-kisoissa aina kysytään, että mitä nämä missit haluaa, ja kaikki haluaa world peace, vinks, vinks, niin sehän on nyt niinku oikeasti sitten ihan semmoinen tosiasiallinen mahdollisuus, että se on tavoiteltavissa oleva asia, maailmanrauha, tämän uuden teknologian kautta, niin, vai ei? Mä asuin pitkään Piilaaksossa ja siellä asuessa mä monesti hämmästelin sitä, että miten se on mahdollista, että täällä on nämä palestinalaiset ja israelilaiset ja kiinalaiset, amerikkalaiset ja niin poispäin. Kaikki tämmöiset niin kuin potentiaalisesti venäläiset ja usalaiset, kaikki on niin kuin samoissa niin kuin kekkereissä ja samoissa tapahtumissa ihan parhaita kavereita keskenään. Sitten mä mietin, että mä keksin, miksi ne on parhaita kavereita keskenään. Kaikki on rikkaita, kenelläkään ei ole mitään talousongelmia, niin totta kai ne on niin kuin frendejä, ei ole mitään ongelmia. Ja se tuli niin kuin nimenomaan siitä, että kun talousongelmat ratkaistaan ihmisille, niin ihmisen niin kuin motivaatio esimerkiksi tapella jostain asiasta laskee hyvin radikaalisti. Eli tavallaan se niin kuin rauha takautuu sillä, että ei ole köyhyyttä, ei ole niin kuin epätoivoa, ei ole niin kuin sellaista tilannetta. Mm. Jos katsotaan nykyistä USAta, niin onhan se aika kurjaa, että sulla on samaan aikaan maailman rikkaan valtio ja sillä on paljon epätoivoa ja kurjuutta samaan aikaan sillä maassa olemassa. Joo, kyllä. Että Suomihan on niin kuin rakentunut niin päin, että täällä tässä ei ole superrikkaita lainkaan, mutta sitten samaan aikaan ei ole myöskään sellaista pahinta kurjuutta olemassa toisessa päässä. Että ollaan haettu tällaista keskitietä. Joo, jossa se on ihan totta. Joo, kyllä. Sitten, ja toi mitä sä sanoit vielä, jos palataan vähän tuohon tekoälyyn ja sitten tietysti niin kuin robotiikkaan, robotteihin, niin onhan se sillä tavalla. Tietysti mä itse taas sain kunnian syksyllä Sofiaa tavata. Ja nyt sitten kun Benin kanssa juteltiin, kysyin häneltä muun muassa, että kuka valitsee Sofian asusteen aina, kun he lähtee esiintymään. Mutta Sofialle ei ole siihen kuulemma mitään sanottavaa. Mutta onhan se niin, että äkkiseltään kun miettii, että tuo mitä sä sanoit, niin robotit ne tulee, ne vie meidän työpaikat ja miehet ja kaikki. Niin on se on pelottava tulevaisuus. Mutta itse asiassa mä palaisin tuohon, eli tämä, että ihmiset on niin kuin tämmöisiä tuotannon tekijöitä jonkunnäköisessä yhteiskunnassa, jossa niitä mitataan vaan niiden tuottamalla verotulolla tai jollakin niiden tienaamilla rahoilla tai muuta, niin sehän on aika lyhytaikainen niin kuin historia. Että 1800-luvulla Suomessakin ylivoimainen enemmistö kansasta oli maanviljelijöitä, jotka oli ainoastaan töissä vaan kerätäkseen ruokaa pöytään. Ja vasta 1900-luvulla tämä on niin kuin muuttunut tämmöiseksi ammattiyhteiskunnaksi, jossa sun elämän identiteetti ja sun niin kuin se, kuka sä oot, niin profiloituu sen kautta, että mitä sä teet työksessä. Ja
mä niin kuin näen sen niin, että tämä historia on tosi lyhyt niin kuin tällaisesta. Olihan erikoistumista toki takavuosinakin, mutta se oli hyvin pieni osa kansasta, joka oli siellä semmoisessa papista tai aatelista tai jossain sinne. Ja suurin osa kansasta oli niitä talonpoikia tai niin kuin maanviljelijöitä ja niin poispäin. Ja jos nyt tähdään katsoa nykyistä yhteiskuntaa, niin voi hyvin olla mahdollista, että me palataan takaisin lähtöpisteeseen niin kuin tässä tämän teknologian kautta, että kun nämä teknologiayritykset pystyy rakentamaan. Supercell pystyy rakentamaan 10 miljardia arvoisen liiketoiminnan 280 ihmisellä. Niin eihän tässä tämmöisessä maailmassa, jossa pystytään tekemään näin vähillä ihmisillä näin paljon massia, niin ole mitään toivoa, että työpaikka olisi kaikille tarjolle. Joo, totta. Tämä samainen ex-päämieheni Kiinasta, niin hänen maalaama visio tulevaisuudesta, hän oli se, että meillä jokaisella on osuus johonkin robottiin tai johonkin muuhun tuottamisvälineeseen. Ja kun mulla on omistus siihen, niin mä sitten ansaitsen. Eli mä voin kotona katsoa Netflixiä ja mun robotti tekee sitten töitä, josta mä saan sitten tulon. Eli se oli se hänen visio tulevaisuudesta. No itse asiassa se on täysin yhteensopiva tämän arvon internetin ideologian kanssa. Eli arvon internetin parhaimmillaan mahdollistaa sen, että me voidaan siirtyä tästä nykyisestä kapitalismin mallista, jossa kaikki on pakko tehdä voittoa, että sulla voi olla olemassa yritys, koska ne sijoittajat haluaa sitä voittoa ja ne pitää ottaa sieltä ekosysteemistä pois osinkoina tai muilla tavoilla ja jakaa sen näille sijoitteille. Ja jos me siirrytään nyt uudenlaisiin malleihin, jossa joku token edustaa jotain tiettyä lisäarvoa, mitä sä teet. Sanotaan, että yksi token vaikka vastaa sitä, että mangrovebu istutetaan tuonne sademetsiin ja saadaan tavallaan hiilinielua lisättyä. Mm. Tai yksi token edustaa sitä, että sä oot kasvattanut tonnikalan meressä niin kuin kestävällä tavalla. Tai yksi token edustaa sitä, ja tässä tapauksessa hyvin yksinkertaisesti vaikka sitä, että saat yhden parturikampaamon käyni sillä tokenilla, joka on niin kuin kuponki vaan siihen, että saat hiukset leikattua. Kaikki nämä tokenit mahdollistaa sen, että yhtäkkiä sulla ei olekaan enää näissä omistuksissa niin kuin tämmöistä ekstraktiota, tämmöistä, että otetaan pois joiltakin, että saadaan joillekin toisille niin kuin siirrettyä sitä niin kuin arvoa, vaan se on niin, että kuka tahansa saa sitä tokenia on osana sitä ekosysteemin arvoa. Ja jos katsotaan tokeniarvoa, että jos sun kampaamo käy, niin kuin arvo muuttuu 10 eurosta 20 euroon, niin sun tokenin arvohan nousi, koska nyt sen samalla tokenilla saat siltikin sen kampaamo käy, niin, mutta nyt sen arvo vaan on korkeampi. Tai vaihtoehtoisesti, että jos olet kasvattanut isomman tonnikalayhteisön tuolla Tyynessä meressä, niin sitten sun tokeniarvo nousi sen takia, että nyt on enemmän tonnikala. Kaikki voittaa tuollaisessa mallissa. Sulla ei ole ketään häviäjä. Kun taas nykyisessä kapitalismissa on niin kuin hirveä kasa häviäjiä, jotka ne ihmiset, jotka potkittiin pois työpaikoista sen takia, että joku robotti sai sen tehtyä sen työn paremmin. Ja hyvin vähän voittajia, jotka on se pieni top 1%, joka kerää ne niin kuin osinkoina kaikki rahat pois siitä systeemistä. Ja tämä mallin niin kuin muuttaminen sillä, että me voidaan jatkaa kapitalismin tiellä, mutta jatkaa semmoisella tavalla, että kaikki pääsee siihen osalliseksi, myöskin kehitysmaissa, niin se on niin kuin tosi tärkeää, koska jos me ei tehdä näitä malleja, niin sitten me mennään dystopiaan ihan väkisellä. Kyllä, kyllä. Ja totta kai sehän on se houkuttavuuskin tässä, että jos ei kukaan mitään muuta ole vielä ehtinyt oppia, niin kun tähän porukkaan tulee mukaan, niin vähintään saa lampon. Että niinhän se menee. Houkuttavuutta aina. Mutta hei, vielä yksi juttu ennen kuin otetaan yleisöstä muutama kysymys. Siinä ihan alkuvaiheessa niin sulla oli ne kolme eri hämähäkin seittiä siellä sun slaidilla. Ja siellä oli se decentralized ja sitten siellä oli se distributed. Ja mä aikanaan käytin ihan oikeasti päänsärkytablettejakin meni, kun mä tätä niin kuin mietin ja pyöritin päässäni. Ja se distributed jotenkin, se aukeaa mulle niin kuin helpommin, mutta sitten toi decentralized niin oli vähän haasteellisempi. Ja siihen kun mä lisään sitten tämmöisen taikasanan kuin 51%, mikä sulle kertoo varmasti paljon enemmän kuin monelle muulle melkein kysyjällekin, niin mikä se mahdollisuus siellä sitten oikeasti on siihen 59% haltuunottoon, eli se, että joku oikeasti hallitsisikin sitä hämähäkin seittiä? Joo, eli se mihin Anita tässä viittaa, niin on nämä hajautumista mitataan sillä, että kukaan yksittäinen taho ei pysty tekemään hyökkäystä, jolla se saa tämmöisen hajautetun verkon haltuun. Ja jos se on mahdollista, niin se hajautuminen ei ole riittävää. Eli käytännössä kaikki isot lohkoketjuprojektit hakee tällaista konsensusmallia, jossa pystyttäisiin estämään se, että joku pystyisi ottamaan sen haltuun. Koska jos joku pystyy ottamaan haltuun, niin sitten sä et ole enää turvassa niin kuin pahoilta tahoilta. Ja
se turva tulee tästä tapauksessa siitä, että sä rakennat niin kuin näitä turvamalleja erilaisia. Tietenkin Bitcoin ensimmäisenä teki tämän Proof of Work-mallin, joka perustuu sähkönkulutukseen tällä mainauksella, joka monien mielestä on ikävää, koska siitä tulee Kiinassa ympäristöhaittoja. Toki niin kuin paikoissa, kuten Islanti, niin tällä hetkellä louhitaan tosi paljon Bitcoinia sillä tavalla, että siitä ei tule minkäännäköistä ympäristöhaittaa. Mutta jos sulla on 47% kaikesta louhimisesta Kiinassa ja siellä tulee älytön määrä saasteita siitä asiasta, niin se on ymmärrettävä, että ihmiset on huolissaan tällaisista omista. Mutta sitten nämä uudemmat mallit, mitä on tullut niin kuin Proof of Stake tai niin kuin muut konsensusprotokollat, perustuu kaikki erilaisiin ajatuksiin ja ideoihin siitä, että mikä on tällainen tehokas tapa varmistaa, että ei kukaan pysty ottamaan tämmöistä hajautettua verkkoa haltuunsa. Sanotaan näin, että tämän yleisesti arvioidaan, että ainoa tällä hetkellä todistettu mekanismi siihen on tämä sähkönkulutus, koska sitä ei ole vielä onnistuttu ottamaan haltuun. Mutta mä oon sitä mieltä, että meillä on tulevaisuudessa lukuisia erilaisia tapoja estää se haltuunotto, ja se ei ole ainoa vaihtoehto tämä niin kuin sähkön kuluttaminen. Eli hajautus on tosi tärkeää, koska jos me halutaan tehdä universaaleja palveluita, niin meidän täytyy varmistaa siitä, että jos me saadaan vaikka meidän terveydenhuoltopalvelut jostakin niin kuin tekoälylääkäriltä, joka on tämmöisessä hajautetussa organisaatiossa, niin me ei haluta kuulla, että huomenna sen ottikin Kiina haltuun, niin se päätti estää niin kuin suomalaisten pääsyn tähän lääkäriin esimerkiksi. Niin. Tämähän olisi niin kuin tosi negatiivinen skenaario, joka voisi toteutua, jos se olisi mahdollista tehdä. Joo. Ja sen takia tämä niin kuin arvon internetin hajautuminen mahdollisimman laajalle ja sen niin kuin hajautumisen saaminen semmoiselle tasolle, että sitä ei voi kukaan yksittäinen taho ottaa haltuun, on tosi tärkeää tässä. Aivan, kyllä, näin on. Hei, onko jollekin tullut mieleen jotain kysymystä esittää Mikolle siellä? Joo, oli kyllä aika päräyttävää luento herätti aika paljon kysymyksiä tai sillä lailla. Tuosta identiteetistä tuli se, että tämmöiseltä Sadhgurulta, mikä taisi sanoa, että kun me ei enää voida luoda niin kuin identiteettiä, niin kuin mitä aikaisemmin olette työympärille tai että perheen ympärille tai että maan ympärille, että sä aina rajoitat itseä, kun sä luot identiteetin. Ja sitten että se sanoo, että luokaa niin kuin maapallon identiteetti ainakin, mutta että paras olisi niin kuin kosminen identiteetti. Ja niin kuin, sitten jotenkin tulee, että ollaan aika niin kuin isojen kysymysten äärellä ja semmoisia, että mitä niin kuin, että jos kannetaan meidän niin kuin DNA:ssa tosi paljon traumoja tai muuta, joka niin kuin jatkuu sukupolvelle, mutta sitten kun me pystytään päivittäin niin kuin saadaan purettua ne, niin se vapauttaa aika huikean, niin kuin päästään sitä, niin kuin, että jos ajatellaan 60 000 ajatusta päivässä ja 90% niistä on niin kuin samoja kuin edellispäivänä tai perustuu pelkoon tai negatiivisuuteen, niin sitten kun se saadaan niin kuin päivitettyä meidän niin kuin oma järjestelmä, niin siinä tulee mun mielestä se niin kuin tärkeä rajapinta, että me tarvitaan päivitystä, niin kuin, että me pystytään, niin kuin, että kun, sitten kun huomaa, että kaikki masennukset ja ahdistukset kasvaa tosi paljon ja tällä, että jotenkin haluaisin vaan niin kuin ehkä mielipidettä sillä lailla, miten itse näet. Ja siis meillähän tämän ihmisidentiteetin lisäksi meidän täytyy ruveta ottamaan kantaa siihen, että mikä on tekoälyn identiteetti. Jos meillä toimii tämmöisiä autonomisia toimijoita, jotka on tekoälyä, joita on päästetty irti ja niitä ei kontrolloi kukaan. Eli arvon internet mahdollistaa itsenäisesti toimivat tekoälyt. Se on niin kuin oleellista, koska jos tämmöistä hajautettua verkkoa, jonka päälle tämmöistä voi rakentaa, ei ole, niin sitten tästä aina kontrolloi joku ihminen viime kädessä. Mutta jos tollaisia tekoälyjä pääsetään irti, niin, ja ne rupeaa olemaan sopia osapuolena niin kuin isossa merkittävässä osassa sopimuksista. Sanotaan vaikka, että sulla on tämmöinen tekoäly, lääkäripalvelu, joka tarjoaa kaikille ilmasta terveydenhuoltoa, niin siellä se on niin kuin sopia osapuolena tässä tapauksessa tekoäly. Siellä ei ole ketään ihmistä kontrolloimassa yhtään mitään. Ja silloin, jos se menee tuohon pisteeseen, niin meidän täytyy määrittää aika monta muutakin asiaa kuin meidän oma identiteetti. Meidän täytyy määrittää se, että mikä on meidän yhteiskunnan rooli, mikä on kansallisvaltioiden rooli, mikä on kapitalismin rooli, mikä on siis melkein kaikki nämä niin kuin perusfundamentit niin kuin joudutaan miettimään uusiksi. Ja
näitä asioita jo monet miettii, siis ja aika paljon näitä ihmisiä, jotka miettii näitä uusia malleja, pyörii tässä arvon internetin ja lohkoketjujen ja kryptovaluuttien piirissä, koska niin kuin, ne näkee jo tämän mullistuksen tulevan, ja sitten niin kuin mietitään, että mitä tässä voitaisiin tehdä. Tämä on siis vielä ehkä viimeisenä tähän, niin kaikista eksoottisin niin kuin mahdollisuus on se, että tekoäly ja ihmiset jollakin tavalla fuusioituu, jonka jälkeen niin kuin se muuttuu hyvin epäselväksi, että mikä on identiteetti ylipäätään. Ja vielä yksi kysymys ehittää. Joo, ole hyvä. Ihana. Halo. No niin, yes. Eli Jiri Keronen, moro. Tuo oli aivan äärimmäisen uskomattoman hieno tuo sun esitys. Se oli kauneimpia asioita, mitä mä oon kuullut kuukauden aikana, vaikka mun vaimo eilen sanoi, että se rakastaa mua. Mutta tuo oli silti ihanasti sanottu. Joo, eli ymmärtääkseni siis näitä pystytään DAOja käyttämään käytännössä mihin tahansa niin kuin periaatteessa älylliseen työhön, että se ei jää. Voitaisiin periaatteessa vaikka tehdä niin kuin DAO-koodareita, DAO-insinöörejä. Mm-hmm. Nyt vähän aikaa takaperi oli uutinen tämmöisestä keinoälystä, joka soitti death metallia. Se kuulosti ihan kamalalta, mutta siis periaatteessa se on vasta alkupäässä. Että siis ilmeisesti me voidaan hyvin suuri osa meidän tämmöistä älyllisestä hommasta laittaa tähän. No, mun kysymys on tällainen, että oletatko, että minä henkilökohtaisesti tulen olemaan vielä elossa sellaisena aikana, että mä pystyn vaikka sanomaan DAOlle, että mä haluan semmoisen ohjelman, joka piirtää viikset aina kuvia automaattisesti. Niin näenkö mä tätä tulevaisuutta? Eli jos mä uudelleen määritän tätä kysymyksen, eli tuleeko olemaan sellaisia niin sanotusti luovia tekoälyjä, joilla sä voit pyytää mitä tahansa, ne tuottaa sulle sitä niin kuin sun toivetta vastaan? Niin, käytännössä sillä tavalla, että tuleeko vaikka tämmöinen DAO, jolle mä sanon, että soittakaa mulle nyt joku uusi hieno biisi, jota mä en koskaan kuullut, ja sitten ne soittaa sen. Mä sanoisin näin, että 3-6 vuoden syklillä tästä eteenpäin, jos puhutaan musiikista, niin mä veikkaan, että suurin osa niin kuin lista ykköseksi siirtyvistä pop-biiseistä on tekoälyn tuottamia. Ja se on niin kuin tosi nopeasti tulossa. Siis nyt myytiin, muutama kuukausi sitten myytiin tuolla Kristien huutokaupassa niin kuin kallein tekoälyn tuottama taideteos, joka oli siis maalaus, niin 480 000. Ja on mahdollista, että tekoälyn tuottama taiteen hinta nousee vielä korkeammalle, vaikka 10 miljoonia asti, mutta siis niin kuin ajatuksena se, että tekoäly on vain logiikkaa ja ihmiset toki tekee luovaa työtä, niin se on jo vanhentunut. Eli tekoälyn lähestymistapa luovuuteenhan ei ole samanlainen kuin ihmiselle. Ihmisellä luovuus nousee siitä sun elämän kokemuksesta ja siitä, mitä sun niin kuin millä tavalla erilaiset ideat on niin kuin clashannut sun pää sisällä. Ja tekoälylle taas se toimii hyvin puhtaasti tämmöisellä brute force, tämmöisellä niin kuin massakokeilulla. Eli sä pistät luovan tekoälyn luomaan kaikki ideat, mitä ikinä pystyy tekemään, ja sitten sulla on tämmöinen poliisitekoäly, joka kertoo, että oliko tämä hyvä idea vai ei. Ja sitten sä voit tällaisia iteraatioita tehdä niin kuin sekunneissakin jo tuhansia. Niin ei sun tarvitse kovin montaa sekuntia tehdä, että sulla on satoja tuhansia ideoita luotu, josta niin saattaa löytää muutama helmi-idea. Ja sitten jos sä löyt satoja miljoonia ideoita, niin viime kädessä sieltä löytyy ne semmoisia mestariteoksia, että niitä ei pysty kukaan ihminen ikinä keksimään. Ja, eli kyllä mä tuun näkemään sen niin kuin näin, että siis ihmisen siirtyminen luovia ammatteihin ei ole enää vaihtoehto, koska niin kuin tekoäly tulee olemaan meitä parempi suurimmassa osassa niistäkin. Hyvin vahvasti. Eli vastaus vielä siis sun alkuperäisen kysymyksen, että tuleeko tällaisia tekoälyjä, niin todellakin tulee jo sun elinaikana. Anteeksi, hänen mitä? Elinaikana. Siis puhtaasti autonomisien tekoälyjen niin kuin syntyminen, mä uskon, että ne ensimmäiset autonomiset tekoälyt, mitä nyt tällä hetkellä on, eli nämä autonomiset agentit tuolla kryptovaluuttapörssissä ja muualla, joita nyt on olemassa, niin mä sanoisin näin, että niiden kehittyminen tämmöiselle yleisemmälle tekoälytasolle kestää vielä aika kauan aikaa. Ja on todennäköisempää, että tämä kehitys tapahtuu semmoista polkua pitkin, että meillä tulee tämmöisiä just Fetch.ai-tyyppisiä tämmöisiä niin kuin Swarm-AI:ta, jossa on niin kuin paljon pikkubotteja, joilla on kaikilla joku pikkufunktio, joka kommunikoi keskenään. Ja silloin ne yhdessä muodostaa lähelle yleistekoälyä vastaavan asian, mutta ne ei vielä sinällään ole yleistä tekoälyä. Ja, mutta tuolla tavalla pienistä palasista kasaamalla, niin se alkaa lähestyä sitä pistettä, että tämmöinen yleinen tekoäly voi olla mahdollinen. Hyvä. Kiitoksia Mikko. Sinun kanssa aika kyllä kuluu. Ja olkaa hyvät ja kysykää kaikkia näitä, kiitos, kaikkia näitä kysymyksiä, mitä ei tässä nyt ehditty ottaa, niin Mikolta.
myöhemmin. Koska nyt tulee sellainen ajankohtaiskatsaus, jota ainakin henkilökohtaisesti olen kovasti yrittänyt, odottanut. Täällä on tämä eräs herrashenkilö, joka haluaa nyt sotkea tämän show. Blockchain Forum ry, Markus Lehtonen, ole hyvä. Anteeksi, että sotken, mutta halusin vaan, että tästä lapusta tunnemme toisemme tänään illallakin, jos haluatte. Niin minä olen ollut järjestämässä ennenkin tilaisuuksia, missä Mikko Alasaarella on, ja sitten yhtäkkiä on väkeä kadonnut, niin halusin tässä vaiheessa, tämä on muuten kerrottu ohjelmaan, Anita, viimeisenä kohtana vielä kerran. Mutta tässä kadun toisessa päässä, tuolla Hard Rock Cafeen toisessa kerroksessa, niin on tänään teille koko illan, tällä, kun kannatte lappua, niin happy hour. Ja toisen mehän me tunnemme siitä, kun me kannamme tätä lappua. Ja sitten kuulemma alakartteilta on sitten -20%, niin näin tämmöinen tiedote tässä välissä. Eli jatkot Aleksanterin kadun tuossa päässä Hard Rock Cafe, toinen kerros. Kiitos. Eli päänsärylle ei tule loppua. Happy hour ja koko ilta. Yeah.